Konttisen Juha, pääbaarimestari, hotelli Punka Harju. Isä on täältä kylältä kotoisin. Olen ollut pienenä pojan jantiaisena täällä pyörinyt uki ja mummin kanssa. Ja jopa kuulemma käynyt täällä talossa. Itse en sitä muista. Ja tämmöinen työmahdollisuus kun tuli, niin aika ainutlaatuinen. Kesti varmaan 30 sekuntia sanoa kyllä. Et hyvin nopealla tahdilla, mutta tehdään täältä jotain aika ainutlaatuista. Päästään just ton yrttien kautta semmoiseen maailmaan, mitä Suomessa ei ole vielä varsinkaan tiskin takana tässä mittakaavassa tehty. Odotan sitä, että ihmiset pääsee löytämään tosi isoja elämyksiä. Ihan jo pelkästään juomatuotteista, puhumattakaan meidän keittiöstä. Suosituksia ehdottomasti kaikki meidän yrtit drinkit. Eli me kerätään 5 metrin säteellä tästä mun baaritiskistä ainekset niihin meidän drinkkeihin. Ja tehdään niistä ihmisille juomasekoituksia, mitkä sopii meidän ruokien kanssa todella hyvin yhteen. Tämän lisäksi tulee olemaan emännän oma koktaili, mikä on sienikoktaili, mikä on varmasti hyvin, hyvin mielenkiintoinen. Myöskin ihmiset, jotka sienistä ei tykkää, kannattaa ehdottomasti koittaa sitä, koska sieltä se ehkä saattaa se sieni-innostus myös löytyä, kun se laitetaankin tuommoisen koktailmuotoon.